Oho. Haluatko mennä edeltä vai perästä? Ei oo väliä. Kuinka kovaa sä meet? Kumpikohan meistä menee nopeampaa? Mä en tiedä yhtään. Sä laskit sen kerran jo kovaa. Että... No meeks mä edeltä ja... No mä menen edeltä. Nähdään alhaalla. Nähdään alhaalla. Jenni muistaa päästä edelleen.
Hyvä, että lähtenyt joo. Tulee, meillä lähtee jalat saakeli polkimilta. Kyllä se aika lähellä aina, että menee keulalle. Limitillä kuitenkin painoin, mitä mä uskalsin tulla. No joo. Kyllä se pitäisi pistää vähän jarrua ennen niitä hyppyjä. Meinaa lähteä keulaan ihan vetää. Yksi oli jo lähellä, mä mietin, että vitsi nyt meneekö nokalle. Sitten vaan persettä vähän enemmän taaksepäin. Niinpä. Se justiin kun eka kertoo vetää tommosia hyppyjä tommosesta vauhdista, että sä löydät sen balanssis. Joo. Et joko meillä tulla liian nokalle tai meillä lähtee keuliin. Joo. Ei tämäkin näytä. Ei se näy samalta ollenkaan. Eihän se näytä. Ei yhtään. Aika mutki. Onks tää se mikä tulee suoraan hissillä? Mä menen aika hissukseen. Haluatko mennä edeltä? Mennään kattoo mitä. Luontevaa. Vaikka! Tos sit varoin perästä, mä lyön jarrua aina välillä. Ennen meitä. Joo. Kyllä vitsi tossa on pari mutkaa niin pelottavia.
On toi hauska toi. Oh. Nyt se tuli vähän sujuvammin. Ties vähän niinku mistä pikkasen himmata edelliseen nähdään. Ja mistä taas uskaltaa päästellä vähän. Kyllä se... Oi, ihan sikakiva! Toi vika oli kyllä aikamoinen. Mä vedin sen lautahyppyri, sulla oli tarjous tulla hiljaa. Joo. No, liian hiljaa. Mä ajattelin, että riittääkö mun vauhti, kun kokeillaan nyt aivan keskellä sitä. Kyllä mullakin olisi vähän saanut olla enemmän vauhtia. Se on paha sit kun sulla tulee tuo pölly, niin vielä sekin, ettei mihin se tie menee. Mutta tää vikahyppy oli aikamoinen. Se oli Lenni kiva. Tää oli tosi kiva. Kyllä se selvit on. Kiitos, menitte savupinnat mun naamaan. Melkoinen savu. Joo. Käydään kanssa. Tää oli kyllä Ihan tosi kiva pätkä. Okei.
Ei riittänyt vauhti taaskaan tohon. Tuohon pitäis... Aika kova tuolta, pitää ponnistaa lisää. No joo, se on vähän. Se ei ihan niinku hiljaisin siitä. Joo, se pitäis saada sieltä kunnon vauhti. Me vaan Samu edät, niin... Joo, mä menen. Siitä lähtee 2 reissiä, oikeanpuoleinen on Mordor ja vasemmanpuoleinen Narnia. Okei. Musta kyltti. Parkkipaikan, onks tossa joku kyltti? Joo, tästä lähtee Narnia ja aina lähtee samasta. Haarautuuks ne sit jossain vai? Kun tässä on Narnia ja Mordor. En tiedä. No, se täytyy varmaan nyt sitten... Mites se kartta, kumpi me mennään? Ei me kerätä enää kuin ihan 1-2 laskua. Joo. Mennäänkö me oikeamman puolimmainen? Ai niin ne haarautuu, onks toi? Joo, se on toi 9 ja 10, niin ne on tossa kartassa näet tosta noin, niin se on toi 9. 9 oikeanpuoleinen, niin mennään oikeet reunaa sit kun se haarautuu, niin Joo. kumpi meksä edeltä vai? Voit säkin mennä välillä. No mä menen edeltä. Tunnustellen. Haarautuuko se? Se olisi mennyt sinne, mutta mennään me nyt taas. Tosta vähän. Niin sulla oppi. En mä tiedä. Pompautinks mä jotenkin huonosti tosta? Mä en tiedä. Onks kaikki? Aika kivikkoinen on kyllä. Ja toi oli jyrkkä toi mutka. Eikä mulla mitään oo. Kaikki on kai kunnossa. Kääntäks mulla jarru vähän ylös? Jarru irtossa kyllä. Mulla taas työkalu pitää. No sä edes varmaan talutella alas. Kyllä mä varmaan saa kiristettyä tästä. Ai vittu. Mikä mä? No vedä alas. Okei! Vittu menee pyöreäksi.
Tosi Aika piksattuu se. Ääsää liian ylös. No saada tässä näin. No tuli vähän ihottumaan. Vähän otti osumaa tuolta. Meillä alkaa olla kuule varmaan yhdet laskut ja sitten pitää lähteä. Käydään sit lopuksi hakee sulle limusiin. Tuuks sä nyt tän? Minkä sä haluut? Sun toive. Otetaan nyt vastaan. Ei varmaan nyt kerkeä toista kertaa. Ei varmaan. Mennään kimpas joku. Joo, joskus sitten. Joo. Jump Street. No mennään Jump Street kerran ja sitten ylös ja sitten mennään limpparille. Tuliks muuta damakea sinne? Ei ainakaan, Sekin onneksi vauhtia ei ainakaan on. näy. No, se on aika... Se ei oo sun paikka vielä toi. Ei todellakaan, ei oo munkaan. Yllättävän honkala se oli. Mulla jäi kuumottelemaan toinen kierros sinne, mutta mennään toi Jump Street ja seuraavalla kerralla sitten pääsee kokeilemaan noita. Okei. Okay. Noita. Kumpi me mennään? Kuka menee edeltä? Lenni halusi Jump Streetin, sitten sen jälkeen pitääkin melkein palata. Onko se suoraan se punainen vai? Kumpi se on? Mitä me niinku tokana. Se ei oo, niin se ei oo toi mikä menee heti oikealle. Mikä on tossa Niin, joo, se on toi toka. Ton pääsee jo hyvää vauhtia menee. Joo, nyt se alkaa tuntua semmoista, että se uskaltaa. Joo. Eikä heitänyt, viimeinenkään ei heittänyt mulle enää sillä typerästi sitä. Ei niin. Persettä. Se oppii jo vähän jarruttaa ennen ja saa se tietty osa Joo. suunnistaa. Tuli niinku sitten ylös ja limpparille. Nonne.